Olen puhunut tällä kanavalla useinkin siitä, että vaikka narsistien se perusongelma on sama, eli heillä on sellaista käsittämätöntä pelkoa ja, ja hylätyksi tulemisen kammoa ja rakastetuksi tulemisen nälkää, mutta he ei pysty ottaa loppujen lopuksi mitään sellaista hyvää todella vastaan, koska heillä on niin vakava minäkuva vaurio, että he on lähteneet itse asiassa elämänsä ihan alkumetreillä rakenteleen sellaista höttöminää. Siis sellaista fantasiaa ja illuusiota, joka on kuin korttitalo, joka ei siis ilman sellaista niin kuin epätoivosta pönkittämistä niin pysy pystyssä. Tämä on se sama. Niinku ongelma siellä. Ja ö, narsisteilla on samat kaavat käytössä, ajatellen niinku ihmissuhteiden rakentamista. Et siellä on sitä rakkauspommitusta ja imurointia ja, ja traumakierrettä ja sitä, että narsisti pyrkii aina luomaan uhrin puolelta itsensä. Ja sellaisen tunne siten, että on niinku, kiikissä ja liimattuna tähän narsistiin. Ja tämä on se syy, minkä takia sitten niinku, Ottaa vastaan niin valtavasti vääryyttä narsistin puolelta tämä uhri. Niin on hyvä ymmärtää, että tokikin narsisti saattaa niin kuin ulospäin näyttäytyä erillä tapaa riippuen siitä, että onko hän tällainen paksunahkaisempi. Eli onko hän tällainen ilminarsisti, joka on niin narsisti aika näyttävästi? Vähän niin kuin helpommin ehkä havaittava. Tai onko hän sitten piilonarsisti, joka tekee sen vähän niin kuin varjosta käsin, sen saman, minkä se ilminarsisti tekee näyttävämmin. Mutta sitten piilonarsisteissa on sellainen haavoittuva ja haavoittuvainen, haavoittunut narsisti. Ja mä haluaisin muutaman sanan sanoa tästä. Tokikin on olemassa video ihan tähän aiheeseen niin keskitytty siinä, niin tsekkaa se. Mutta mulla on yksi sellainen pointti, jonka mä haluan nyt tuoda erikseen vielä esille ja puhun siitä tässä hetken kuluttua. Mua on itteeni niin kuin puhutellut tai sanotaanko resonoinut. Eli, eli on mennyt niin jotenkin mun rationaaliseen ajatteluun tällaisen psykoterapeutti-leskarterin niin jako. Millaisia erilaisia narsisteja voi olla, olkoonkin, että heidän se minäkuva-vaurio on sama ja heidän kaavansa on samat. Eli tämä leskarter jakaa narsistit niin seitsemään kategoriaan joista viisi on ilminarsistia. Heissä on sellaista statushakusta, mulle kuuluu kaikki. Mä oon oikeutettu kaikkeen. Sitten on sellainen sääntöorientoitunut ja sitten sellainen, mä tiedän niin kaikesta kaiken. Ja vielä tällainen paha, pahan suopa. Ja, ja tähän voi erityisesti liittyä sellaista ihan fyysistäkin aggressiivisuutta. Ja sitten on tämä piilonarsisti, joka siis voi olla ää, niin kun, myöskin sillä ilminarsistin tyyppisesti aika semmoinen järkähtämätön. Siis semmoinen niin jäätävä ja kylmä. Piilonarsisti on useimmiten kuitenkin ää, sillä lailla herkkähipiäisempi, että ei niin epävarmempi, ei tuo itseään ilmi sen vuoksi, että ihan ei paukut riittäisi, kuten ilminarsistilla. Ja meidän kulttuurissa useimmiten naiset on piilonarsisteja. Se, se niin sopii tavallaan meidän kulttuuriin. Tästäkin on videota, joten kurkaa sekin. Mutta sitten on tämä tällainen erittäin herkkähipiäinen piilonarsisti, jolla on siis Valtavaa epävarmuutta, siis, siis todella, että sekin, että sanoo, että hänen ihonsa on kuin semmoinen ohkonen jääriite, niin sekin on vähän niin kuin jo yliampuva ilmaisu. Ja silti voi olla kyse narsistista. Ja tämä on varmasti sellainen, mikä montaa hämmentää, että jos narsisti Ihan avaa oman heikkoutensa, niin voiko se olla narsisti? Kun narsisti kuitenkin yleisesti sanotaan olevan sellainen, joka koko ajan pitää julkisivua niin kuin, tuossa pystyssä, ja sitten on, on niin siellä julkisivun takanakin useimmiten sellainen, että ei päästä toista lähelle, niin voiko se olla narsisti, jos se niin tavallaan läväyttää ihan koko raadollisuutensa nähtäville, niin voi. Mä toivon ja vähän niin kuin uskonkin, että kun näitä lähtee näitä haavoittuvaisen piilonarsistin niin kuin ominaisuuksia kuvailemaan ja tarkastelemaan, niin se kyllä antaa monelle huojennuksen siitä, että ne havainnot ja johtopäätökset, mitä siinä omassa ihmissuhteessa on tehnyt, ja on kuitenkin ollut sellainen epävarmuus, että voiko tämä olla narsisti, koska, koska tosiaan hän on niin tällaisen herkän oloinen, niin kun me nyt päästään vähän niin kurkkaamaan syvemmälle, niin varmasti tulee sellaista varmistusta, heillekin, jotka on siis isossa kuvassa tehneet sen johtopäätöksen, että tämä toiminta on narsistista. Isossa kuvassa. Ja mä toivonkin, että me ei nyt sekoiteta sellaista ä, kipeää tarvitsevuutta ikään kuin se olisi yhtä kuin narsismi. Narsisti on tarvitseva, mutta tarvitsevuutta on meissä kaikissa ja esimerkiksi niin kuin narsistisen ihmissuhteen jälkeen, niin me ollaan tosi tarvitsevia. Ja se ei silti tee meistä narsistia. Se tarvitsevuus ei siis vielä ole merkki narsismista, mutta narsistikin voi näyttää ihan selkeästi sen tarvitsevuutensa. Mutta se on silloinkin narsistin käsissä. Jopa tämä haavoittuvaisuus, niin sellainen työkalu. että Se ei ole niinku sellainen asia, mihin narsisti haluaa tällä avautumisella jotenkin lähteä hakemaan ratkaisuja ja muutosta, vaan hän käyttää omaa haavoittuvaisuuttaankin niin toisen ihmisen ohjailuun ja sitomiseen ja, ja syyllistämiseen ja näin. Otetaan tähän vähän luettelomaisesti haavoittuvasta, haavoittuneesta ö, narsistista niitä piirteitä ja sitten otan tämän erityisen asian niin kun tässä käsittelyyn, mitä haluan tälläkin videolla sitten esiin tuoda, joka ei välttis ole tullut aikaisemmin puheeksi. Haavoittuva arsistihan antaa sellaisen kuvan, että hän on hyvin sellainen herkkä, semmoinen niin tunneherkkä ja tunneälykäs. Ja, ja juuri hän on niin inhimillinen ja hän on jotenkin niin haavoittunut, että hän ihan tarvitsee toisia ihmisiä niin siihen ympärilleen selviytyäkseen. Ja, ja tämähän laukaisee sellaista suojeluvaistoa ympäristössä. Sellaista äidillisyyttä ja isällisyyttä. Sellaista jotenkin, että paha maailma ei saa nyt rikkoa tätä ihmistä, kun hän kuitenkin näin avoimesti näyttää sen oman haavoittuvaisuutensa. Narsistihan on itse asiassa niin ilmi kuin piilonarsisti ja haavoittuvainen piilonarsistikin, niin hyvin, hyvin läheisriippuvainen. Hän tarvitsee toisia ihmisiä oikein sillä niin raivolla, voidakseen tehdä näistä väkisin sellaisia peilejä, että ne peilaa hänet hänen omiin silmiinsä ylivertaisena ja vahvana ja hän on oikeassa ja hän on mihinkään syyllinen ja näin. Se on lähisriippuvuutta niin Läheisriippuvuutta oikein niin tappiin vedettynä. Toisten ihmisten täytyy mahdollistaa se, että narsisti on onnellinen. Se on vain ja ainoastaan se, mihin toiset ihmiset ees kelpaa. Niiden tehtävä on tehdä narsisti onnelliseksi. Se on riippuvuutta Ja tällainen niin kuin kun se esitetään tämä tämmöinen avuttomuus ja heikkous ja haavoittuvaisuus niin kuin haavoittuvalla narsistilla on niin kuin jopa tahtotaso esittää, niin se tuo just tällaista niin kuin rakkaudellisuutta, niin kuin se ympäristö haluaa sitä hoivaa antaa ja tämä on valtava tunneside, mikä syntyy narsistin uhrissa, tätä narsistia kohtaan. Ja tällöinhän me niin sitoudutaan siihen tunteeseen, että mä olen niin velvoitettu rakastaa tätä ihmistä ja rakastaan hänet ehjäksi. Ja tässähän ei silloin ole niin kuin tunteesta varsinaisesti niin narsistia kohtaan, että mä niin paljon rakastaisin sitä, vaan se on sitoutumista siihen omaan kykyyn, rakastaa ja omaan äidillisyyteen ja, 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 ja isy, is, isällisyyteen. Se, Sellaisen, niin että me kiinnitytään siihen meidän tahtotasoon olla toiselle turvana ja tukena ja suojana. Tällaiseen dynamiikkaan haavoittuvainen narsisti aina hakeutuu. Eli, eli hän haluaa, että häntä lähellä on just sellaisia ihmisiä, joilla on voimallisestikin tällainen kyky. Ja kyllähän nämä tällaiset hoivavietit on niin kuin meissä kaikissa, jos käytössä on se operatiivinen omatunto, joka taas narsistilta puuttuu. Niin, että sellainenkin ihminen, joka ei välttämättä itteensä koe sellaisena hoivaajana. Niin löytää narsistin kanssa sitten se sellaisesta tilanteesta, että, että todellakin tekee kaikkeensa, että ihminen pysyy niinkö kasassa. Et siis, äh, niin tässä on käytössä tavallaan monenkinlainen manipulaatio, mutta muun muassa tämä tällainen uhrin oma valinta. Eli narsisti saa tällä haavoittuvaisuudellaan äh, tämän uhrin itse sitoutumaan tähän kuvioon ja, ja jotenkin niin kuin Ajattelemaan, että minun läsnäolo tai poissaolo on se asia, joka pitää tämän ihmisen kasassa tai rikkoo. Et se jotenkin se mun osuus tämän ihmisen elämässä on niin, niin, niin kuin merkittävä, että et se on suor, suurin piirteinen elämä ja kuoleman kysymys. Ja Tällä tavalla manipulaatiolla on siis saatu tämä uhri kiinnittymään, ei niinkään siihen ihmiseen, siihen narsistiin, vaan siihen, että mun velvollisuus on mahdollistaa pitää tämä ihminen suurin piirtein hengissä, elossa, kasassa. Ja tällainen haavoittuvainen narsisti on hyvin, hyvin voimallisesti uhriutuva, hyvin niin itsesäälissä kylpevä, Koko maailma on häntä vastaan. Hän kyllä tässä kaikkensa yrittää ja hän on niin sydämellinen ja hän on niin huomaavainen ja hän tahtoo vain hyvää, mutta maailma murjoo koko ajan. Eli se on sellaista uhriutumista, että annetaan se kuva, kuinka narsisti itse kyllä on niin tunneälykäs ja, ja herkkä ja, ja, ja ottaa toiset huomioon. Ja tämä on kaikki sit se, mitä hän saa niinku palkaksi. Ja tämä on niinku tosi järkyttävää tämä itsesääli. Itsesäälihän on loppujen lopuksi vihan yksi muoto. Eli siinä kohtaa, kun vihaa ei ihminen lähde itsessään niinku käsittelemään ja etsimään niitä juurisyitä, niin Viha lähtee koteloitumaan katkeruudeksi ja miten se näkyy sitten niin kuin elämässä, niin on muun muassa tämä itsesääli. Tämä on tärkeää meidän kaikkien ymmärtää, että jos me löydetään itsemme kylpemässä niin kuin loputtomasti itsesäälissä. miksi mulle aina ja miksi mä ainoastaan ja miksi kellekään muulle ei, mutta se on aina niin kuin minä. Niin kannattaa jossain kohtaa puhaltaa se peli poikki miettimään, onko tämä muuttunut jo tämä mun uhreus, niin mun niin kuin tavallaan minäkuvaksi tai semmoiseksi kuitenkin rakenteeksi minussa, että se ilmenee itsesälinä, koska se on itse asiassa ympäristölle aika taakottava asia noin pisemmän päälle. Kyllä me saadaan se uhreus, niin tunnustaa, koska se on hyvä juttu siellä meidän toipumisen lähtöruudussa. Mitä narsisti taas tekee tällä uhriutumisella, niin se ei ole minkäänlainen elementti jonkun toipumisen lähtöruudussa, vaan se on yksinkertaisesti sellainen, että kun oikein siinä uhriudutaan, niin sillä saadaan työnnettyä toisiin ihmisiin häpeää ja syyllisyyttä koska nämä on aiheuttanut nyt sitä kauheutta tämän ihmisen elä, narsistin elämässä tai ne ei tee mitään häivyttääkseen sitä pahaa oloa, mikä on narsistin elämässä. Eli oli se nyt sitten mikä tahansa tämä syy, niin se on aina niin kuin sen uhrin ymmärrettävä tämä häpeä ja syyllisyys siitä kantaa. Eli tämä viha, jota ei ole käsitelty, on koteloitunut katkeruudeksi ja se näyttäytyy itsesäälinä ja uhriutuminen minä tässä kyllä, mutta kun koskaan mua ei mitenkään sitten huomioida, niin se on kyllä tosi aktiivisesti haavoittuvaisen narsistin käytössä. Ja haavoittunut, haavoittuva narsisti on hyvin passiivis-aggressiivinen, eli käyttää erittäin paljon kehon kieltä ja kasvojen ilmeitä ja sanoja, äänensävyjä, ja sanomattomuutta, eli sitä vaikenemista ja virneitä ja kaikkea tällaista niin toisen niittaamiseen. Se on, se on siis aivan pro tässä. Ja tällainenhan saa ihmisen kyllä tämän uhrin niin tosi kananmunan kuorille ja, ja ehdollistumaan kyttään ja seuraan ja kattoon pieniäkin Eleitä tässä narsistissa, että mitä tulemaan pitää. Ja, ja se on myöskin gaslightin manipulaatiota, eli narsisti heittää jotain kummallisia virneitä ihan kummallisiin paikkoihin. Ä, tai teillä on ollut vaikka kasvokkain oikein hyvä keskustelu, oikein mukava hetki, ja hädin tuskin pääset autoon, kun olet lähellään jonnekin, niin se tulee ihan omituinen, ihan päinvastainen niin kuin viesti. Vaikkapa näin, että kasvokkain olipa ihana taas viettää yhdessä iltaa ja oli jotenkin niin mahtava taas kokea tätä yhteyttä. Ja siellä autossa sä luet niin sillä tavalla, että tämänkin ajan olisin voinut käyttää sen työjutun niin miettimiseen, että nyt meni aika paljon energiaa tähän. Tämä on gaslightin manipulaatiota, kun sä et enää käsitä, että oliko tämä meidän hetki hyvä vai eikö se ollut, oliko meillä yhteys vai eikö meillä ollut. Ja, ja tietenkin tällä tapaa saadaan kipattua jotain aivan käsittämätöntä häpeää ja syyllisyyttä uhrin kontolle. Ja tämän takia mä aina sanon, että älkää kantako sitä narsistin aiheuttamaa häpeää ja syyllisyyttä. Se ei ole teidän häpeä eikä syyllisyyttä. Meillä ei ole niin minkäänlaista pääsyä sen narsistin häpeän ja syyllisyyden niin juurisyyden äärelle, koska se on vain sitä hänen pahaa oloaan, jota hän tuuppaa toisille, ja mikä niin kuin voimallisempaa kuin häpeän ja syyllisyyden synnyttäminen toisessa ihmisessä. Haavoittuva narsisti on tässä aivan pro. Totta kai narsistit aina... Siinä häpeä ja syyllisyyden niin kuin aiheuttamisessa. Mutta tämä on jotain sellaista, tämä piilonarsistien toiminta on sellaista, että sitä ei pysty itse asiassa oikein edes toiselle sanottaan. Että jos yrittää avautua sen oman tuskansa kanssa toiselle, joka ei ole niin kuin narsistin kanssa ollut niin kuin tämmöisessä lähisuhteessa, ettei oikeasti ole kokemusta siitä, että mitä se oikein on, niin mitä sä sanot edes toiselle? Meillä niin oli siinä hyvä hetki, mutta sitten se jotenkin niin kuin ei ollut. Tai että meillä oli niin kuin tosi hyvä hetki, kun mä lähdin ja niin sitten siellä oli semmoinen virne. Toinen niin voi olla ihan pihalla, että nyt mä en kyllä, joo, varmaan on ollut ehkä aika kova juttu. Ei niin kuin ymmärrä ollenkaan ulkopuolinen, että mistä sä edes puhut. Eli haavoittuva piilonarsisti on niin taitava, Siinä kehonkielen ilmeiden, sanojen, äänenpainojen ja puheen rytmin ja, ja myöskin sen vaikenemisen kanssa. Että se ei anna oikein niin minkäänlaisia työkaluja uhrille toipua siitä, kun on niin vaikea sanottaa, että mitä siinä tapahtuu. Kun ne on ja silti nämä on ihan musertavia. Ne on aivan, ne laukaisee siis sellaisia... Tunnereaktioita, että jos me ollaan jossain niin muussa tilanteessa, jossa jollakin saattaa olla vaikka häivähdyksenomaisesti vähän samanlainen virne, vaikka se ei olisi ollenkaan niin tarkoitettu samanlaisena, tai jollakulla on niin kuin tapana vähän niin kuin vaieta ja näin, niin se saattaa laukasta myöhemmin niin jotain ihan hirveitä fiiliksiä sen takia, että narsistin kanssa ollessa sillä samalla elementillä tehtiin niin järkyttävä olo tälle uhrille, niin häpeällinen ja syyllinen ja tarkoitukseton ja merkityksetön ja semmoinen ihan niin kuin siis oikein tietoisesti rakennettiin sitä alennustila minä tälle uhrille, niin tämä on se niin yksi esimerkki siitä, että jossain toisessa tilanteessa, vaikka siihen liittyisi ollenkaan narsismia, niin me saatetaan jopa vetää se johtopäätös, että toikin täytyy olla narsisti, kun se tolleen teki. Ja kyse on kuitenkin siitä, että se näytti virneeltä siltä samalta. Me niin ei luetakaan sitä kokonaistilannetta, väitäkään sitä, että kyllähän narsisteja on joka paikassa, niin voi se ollakin. Että se on yksi tämmöinen... Et nyt mä lähden lukemaan tätä ihmistä, mutta että nämä on niin tärkeitä, että me niin opitaan siihen sellaisen ison kuvan lukemiseen, että me ei olla niin kärkkäitä kaikkia ihmisiä, joilla on jonkinlainen ilme tai, tai tapa puhua tai kääntyä pois tai olla vastaamatta viesteihin, että se olisi niin kuin yhtä kuin narsisti. Sekin on. Että nämä on niin tosi tärkeitä, nämä, tämä vastuullinen tiedonhankinta, vastuullinen havaintojen tekeminen ja johtopäätösten tekeminen. Okei, tämä oli nyt niin vähän sivupolku, mutta kuitenkin ihan tärkeä sen takia, että me ymmärretään, että ne elementit, mitä narsistilla on siinä omassa toiminnassaan, niin jos jotain samankaltaisuutta näkyy jossain toisessa asiayhteydessä, niin meissä syntyy valtavia tunnekuohuja ja se tunnejälki on niin voimallinen ja me saatetaan mennä ihan pois raiteeltaan. Ja sitten me voidaan olla itsekin vähän säikähtyneitä, että mitä tässä oikein tapahtuu. Eihän toi nyt ole narsisti ja nyt mä niin jotenkin menen ihan tälleen upset. Tällainen haavoittunut ja haavoittuva narsisti on myöskin sellainen murjottaja ja hyvin anteeksi antamaton. Eli vaikka antaa sellaisen tunneälykkään kuvan ja, ja haluaa imuroidessaan tämän uhrinsa niin kuin pysyn siinä suhteessa, saattaa näyttäytyä jotenkin ä, oikein itseanalyysillä varustettuna ja hän tässä nyt niin näkee oman osuutensa, se mitään nämä omaa osuutta, mutta se tietää mitä kannattaa sanoa, että se toinen luulee niin että hän on nyt tässä jotenkin analysoivinaan itteensä. Mutta hän todellisuudessa niin pyrkii sillä entisestäänkin sitouttamaan, koska tällä kognitiivisella tiedolla, eli sillä kyvyllä, mikä narsistilla useimmiten on, että hän tietää, että näin kun toimii ja sanoo, niin se laukaisee tuossa toisessa tällaisia ja tällaisia asioita. Eli tämä on ihan tämmöinen itseanalyysikin, niin se on niin Ihan käyttötavaraa, jotta sitouttaa toista ihmistä ja tuudittaa tämän näkemään jotenkin sen tilanteen semmosena, että tässä ollaan todella niin kuin syvällisiä ja rehellisiä ja avoimia. Mutta toden totta, narsisti ei anna anteeksi, se kyllä kerää tätä dataa, johon voi aina sitten tarpeen tulle niin palata. Ja, ja on myös tällainen. Niin kuin Vaikeni ja niin kuin oli puhettakin, että osaa myöskin tämän vaikenemisen jalon kulttuurin, eli, eli niin kuin murjottaa ja siinä on semmoista jännää, niin kuin, jännä on vähän väärä sana, mutta semmoista niin kuin uhkaavuutta. Joka, joka tekee niinkö sen tilanteen joskus aika pelottavaksi. Jotenkin se semmoinen, että sä tajuat, että nyt tässä on jotain niinku kaameita tuossa, mutta onko tässä, mutta vähän niin kuin olisi, mutta en tiedä onko. Että se on sellainen kummallinen musta möykky tuossa. Eli, eli narsistin tällainen vaikeneminen on todellakin usein sellainen pelkotilojakin herättävä. Ja kun sitä kestää, niin se tietenkin taas sit aiheuttaa muun muassa sen, että et uhri yrittää niin lähteä purkaan sitä tilannetta, että päästäisiin tästä vaikenemisen muurista niin eroon ja tästä uhkaavuudesta. Ja se on tietysti mieleen narsistille haavoittuvat, etenkin haavoittuvat narsistit, niin on mielellään hyvin moraalisia ja eettisiä tai antaa sen kuvan. Ja sen takia he on myöskin hyvin herkästi ylimielisiä. Mielellään piikittelevät toisia ihmisiä sillä lailla, että kyseenalaistaa näiden moraalin ja, ja eettisen ajattelun. Että sulla on aika erikoinen ajatus rakkaudesta ja sulla on aika erikoinen käsitys oikeasta ja väärästä ja aika outoa ja näin. Että se on niin yksi sellainen ihan haavoittunut, haavoittuneen ja haavoittuvan narsistin mielipuhaa. Tämä moraalinen arviointi ja arvostelu. Ja haavoittuva on myöskin niin semmoinen valtava energiasyöppö. Että se imee toisen niin todella lyhyessä ajassa ihan tyhjiin ja on sillä tavalla niin huomion hakunen. Ei niin, että hän välttämättä pitäisi siis itsestään mitään niin kuin melua muiden ihmisten niin kuin ollessa siinä tai olisi jollakin tapaa tällainen niin kuin Näyttävästi jotenkin tilaa viepä, vaan hän on sitä niin sieltä varjoista käsin. Eli sillä lailla impaa ja pumppaa, ja hän on sillä lailla huomion kipeä kuin lapsi. Se liittyy tähän samaan, että kun hän niin näyttää oman haavoittuvaisuutensa ja avuttomuutensa ja näin, niin hän heittäytyy vähän niin kuin vauva hoidettavaksi. Ja, ja, ja lapsellehan on ihan niin kuin Tavanomaistakin se, että, että se niin vaatii sitä huomiota ja, ja vähän liittyy sellaisiin niin uhmaikäjuttuihinkin, että lähtee koettelemaan, että kuinka paljon niin kuin voi vaatia sitä huomiota ja miten saa niin kuin tahtonsa läpi. Et se on tällaista niin kuin lapsen kaltaista toimintaa. Kun ilmi narsistilla se on monta kertaa semmoista rehentelevää ja sillä lailla palvokaa mua ja, ja ylistäkää ja olkaa minusta haltioituneita ja näin. Kun tämmöisellä haavoittuneella narsistilla se on niin sitä semmoista vauvan itkusta, huomion tarvetta ja, ja kuitenkin sellaista niin uhmaikäistä, eli se ei ole mitään niin sulosta, vaan se on niin sitä, että, että niin saadaan vaan niin paljon ovelammin. Niin syyllistetty se uhri jotenkin siihen, että, että kun se ei anna riittävästi huomiota ja, ja on niin kuin auttamassa tätä narsistia riittävästi ja tukemassa riittävästi ja häntä varten silloin, kun hän niin kipeästi tarvii. ja Tässäkin on mahtava sitten tilaisuus sanoa, että aika outo moraali sulla ja outo käsitys siitä, että mitä rakkaus on, kun silloin kun mä sua eniten tarvitsisin, niin sit sä laukkaat jossain työkavereiden pikkujouluissa. Niinkö esimerkki vaan. Ja haavoittunut narsisti usein on sellainen, että se haluaa, että häneen sitoudutaan, mutta hän ei ole valmis sitoutumaan. Tämä on erittäin ristiriitainen tilanne, kun hän yhtä aikaa jotenkin toimii sillä lailla, että hän tekee sen, sen niin tiettäväksi, että ei hän halua nyt tässä mitään kihloihin tai perhettä tai jotakin. Tämä on mahdollista tämmöinen, kun toinen kuitenkin ajattelee, että, sitä kohden olisi ihan normaalia mennä. Niin jossain kohtaan tulee mielettömiä jarruja. Ja sitten kun toinen on vähän niin että no, tämä ei nyt näköjään johda mihinkään, niin sitten taas tullaan sen imuroinnin kautta, niin ottaa siihen Annetaan niitä vääriä lupauksia ja kyllä tässä ja kasvetaan ja mä duunaan itteen ja mä halun muuttua ja muuta. Ja toinen taas tulee siihen, että no ehkä tämä niin viekin johonkin ja taas me ollaan siinä samassa pattitilanteessa, että tämä mihinkään etene. Se on erittäin niin repivää tällainen, että sitoutetaan, mutta ei kuitenkaan sitouduta. Tämä on mahdollista nimenomaan niin haavoittuneen ja haavoittuvan narsistin niin kohdalla. Tämä on mahdollista. Se, mikä on sellaista vähän niin kuin hämmentävää ja, ja yllättävää, on se, että me kuvitellaan, että narsisti on jotenkin niin itsevarma ja niin jotenkin semmoinen pitää itsensä kasassa ja muuta, että onko mahdollista, että ihminen, joka on erittäin voimallisesti addiktoitunut esimerkiksi alkoholin tai huumeisiin tai pornoon tai äh, mihin tahansa niin lääkkeisiin, että voiko se olla narsisti, koska eikä narsisti nyt ole niinkö sillä lailla heikkouttaan ilmentävä ihminen. Niin tämän haavoittuneen ja haavoittuvan narsistin kohdalla on itse asiassa aika tyypillistä, että hän johonkin addiktoituu. Johonkin. Ja, ja mikä on niinkö järkyttävää on se, että tällainen narsisti on niinkö, voi olla hyvinkin mitä mä sanoisin, itse tuhoinen. Ja voi tehdä itse murhan. Me saatetaan ajatella, että, että narsisti on aina jotenkin sellainen, se on sellainen vankkumaton ja se tietää, kuka se on. Ja se tietää, mistä se tulee ja mihin se menee ja kuinka se sen saa. Ja, ja, ja on jotenkin tällainen niin kuin, niin kuin vahva. Niin kyllä tämä haavoittunut ja haavoittuva piilonarsisti on erittäin näyttävästi repaleinen. Siis voi olla sellainen itsekriittinenkin jopa puheessaan ja, ja, ja arvostelee itteensä ja, ja toimii ja puhuu sillä lailla, että siinä niin hämmentyy, että voiko tämä olla narsisti, koska eihän narsisti nyt paljasta itteensä. Kyllä paljastaa. Me tullaan nyt vaan sellaiseen ongelmaan, että tämä ihminen ei koskaan Kuitenkaan pääse siinä omassa avoimuudessaan siihen merkittävään pisteeseen että hän alkaisi tehdä itselleen jotain. Minkä vuoksi? Sen takia että ei hän loppujen lopuksi ymmärrä niiden ongelmien yhteyttä hänen omaan sisimpäänsä. Ja vaikka jotenkin alitajuntaisesti ymmärtäiskin, niin ei vaan uskalla mennä sinne, koska hänellä on niin järkyttäviä haavoja itsessään, että hän ei voi ajatella, että kukaan oikeasti niin häntä rakastaisi enää sen jälkeen. Mutta silloin, kun se on tällaisena että se narsisti ei voi sille mitään, se kerta kaikkiaan on se hänen ihonsa paljon ohkaisempi kuin jääriite, niin hän ei oikeastaan voi sille mitään, etteikö se hänen repaleisuuteensa näy. Niin hän sitäkin jopa käyttää. Ajatelkaa nyt, sitäkin, että on niin rikki, niin hän käyttää siihen, että hän sitouttaa toisia ihmisiä, hän syyllistää toisia ihmisiä, hän pakottaa ne toiset ihmiset edes hetkellisesti saamaan hänet tuntemaan, että hän on arvokas ja hänen elämänsä on merkityksellinen ja hän on tärkeä ja hän on onnellinen. Ja se, että kun me nähdään tällaista niin suorastaan lutusta avautumista ja lutusta, Äh, niin kun, ja oikein niin kun herkkää ja niin murtumista ja muuta, joka onkin totta. Jos kaikki narsistit niin näyttäisivät todellisen minänsä, niin se on juuri tällaista. Mutta kun siinä on se käsittämätön muuri, semmoinen niin ratkaiseva muuri tällaisen ihmisen välillä, että se ei mene sinne ytimeen ja oikeasti hae apua. No joku sanoo, että kyllä tämäkin on käynyt terapiassa. Tokikin voi mennä terapiaan. Mutta hän menee sinnekin ainoastaan hakemaan tukea ja vahvistusta sille, että eikö olekin niin, että kaikki maailman ihmiset on rikkoneet häntä. Ei hän mene sinne analyysiin, että nostetaan nyt nämä mun kipupisteet tähän pöydälle turvallisessa niin ilmapiirissä ammattilaisen kanssa, ja, ja vertaisihmisten kanssa ja näin, niin ei tällaisesta todellisesta analyysistä ole kyse, vaan se on vaan sitä, taas sitä uhriutumista ja itsesääliä. Ja, ja esitetään niin juuri sitä, että kun mä oon kuitenkin tässä kaikkeni yrittänyt ja mä aina annan ja, ja mitä mä saan luntatupaan. Eli, eli niin kuin, senkin tavallaan mahdollisuuden haavoittunut ja haavoittuvan arsisti missaa, kun se menee sinne terapiaankin, vaan niin hakemaan sitä pönkitystä sille hänen tulkinnalleen tästä elämästä. Se ei vie häntä mihinkään, eikä se auta hänen läheisiään sen takia, että mitään ei koskaan tapahdu. Se on vain sellaista sanallista juttua, mä niin lupaan muuttua ja mä menen sinne, ja mä nyt tässä, siis sinne terapiaan, ja mä tässä nyt niin kuin Ää, oikein nyt tartun näihin asioihin ja sä oot niin oikeassa ja kyllä ja, ja tota, jotain tästä täytyy niinkö, tapahtua. Ne on kaikki sitä kognitiivista niinkö, manipulaatiota, jotta sä et lähe, jotta sä oot edelle. Siis tällainen ihminen hän riippuu ja roikkuu ihan oikeasti toisessa ihmisessä. Hän on ihan oikeasti riippuvainen näistä. Ja kyse voikin olla joskus elämän ja kuoleman kysymyksestä. Tämä on niin hullu tämä tilanne, kun toinen näyttää oikeasti millainen äh, niin kuin repaleinen hänen sisuksensa on. Ja toinen oikeasti haluaa auttaa, ja kun tämä narsisti silti ainoastaan käyttää tätä omaa repaleisuuttaan, sitä, että hän ei kykene edes sitä pitämään sisällään niin hän senkin pystyy käyttämään toisten ihmisten ohjailuun ja kontrolliin ja, ja, ja tota murjomiseen. Se, joka on omalla tunnolla, mä puhun nyt siitä operatiivisesta omasta tunnosta, eli se, mikä on käytössä, eli tokikin kaikissa ihmisissä on tehdasasetuksissa omatunto, mutta sitten on mitä hyötyä, jos on sen muurin takana. Ja jos ihmisellä on illuusio minäkuva, niin eihän hän voi silloin siitä todellista omatuntoa pitää mukana, koska omatunto paljastaa aina totuuden. Ja tätä mä tarkoitan sillä operatiivisella omalla tunnolla. Ja jos ihmisellä on tällainen, ja hän näkee toisen repaleisuuden ja, ja niin kuin näkee ne vaarat, mikä siinä on, että tämän ihmisen elämä voi siinä kaikkien addiktioiden ja, ja itsetuhoisuuden niin vuoksi ja keskellä niin kuin mennä, niin tokikin se niin kuin, sitoo silloin tällaiseen ihmiseen. Tämä on, on se asia, mistä mä niin kuin, halusin puhua, jota en ole välttämättä ihan näin selkeästi koskaan sanonut, että, että se, mitä me havaitaan siitä ihmisestä, että se on ihan kirkkaasti, selkeästi haavoittunut ja se näyttää sen. Voiko se silti olla narsisti, koska... Yhtä aikaa mulla tulee tämän ihmisen kanssa tällainen hirvittävän paha olo ja mulla on itsellä niin kuin alennustila itsestäni. Niin voiko se olla? Eli se on niin tosi tosi ristiriitainen se tilanne, kun näkee toisessa haavoittuvaisuuden ja, ja tajuaa kuitenkin, jos ei ihan heti sanota sen, että nyt jotain tällaista herkkyyttä tässä kuitenkin niin jatkuvasti käytetään hyväksi ja manipulointiin ja näin niin tämä onkin tavattoman tärkeää, että ihminen käy tässä kohtaa siis uhri, niin tällaisen tärkeän dialogin itsensä kanssa tästä tilanteesta. Nyt me varmaan tajutaan viimeistään nyt, miten tärkeää se on, että me ollaan vastuullisia tiedonhankinnassa, kun on kyse narsismista. Ja, ja tehdään isossa kuvassa riittävän laajasti niitä tulkintoja, koska tarvitsevuus, niin kuin sanoin alussa, ei sinänsä ole narsismia. Tarvitsevuutta on erikokoisena meissä kaikissa. Ja jos me ollaan akuutisti koettu jotakin sellaista, että me on tultu poljetuksi, meissä kaikissa on tarvitsevuutta. Ja tämä on yksi sellainen, mikä meidän täytyy ymmärtää, ettei me mennä sen meidän narsistin aiheuttaman tarvitsevuuden kanssa repimään sitä jostain toisesta ihmisestä, jolla ei ole arpaa tähän narsistiseen ihmissuhteeseen, niin me pakotetaan se antamaan meille jotain sellaista, mitä se narsisti vei ja mistä se narsisti jätti uupumaan. Eli Tämän takia niin kun, tämmöinen tarvitsevuus sinänsä ei vielä tee kenestäkään ihmisestä narsistia, vaan se, että jos jopa tarvitsevuutta käyttää toisen ihmisen syyllistämiseen, murjomiseen, luorakseen tälle itsestään alennustila minä. Ja siitä on kyse narsistissa. Ja kun me tehdään sellaiset johtopäätökset, että et se, että minussa on alkanut tämän ihmisen kanssa niin kun, Tulla sellainen ihmisraunio. Mä oon menettänyt itsetuntemuksen ja itsetunnon ja merkityksellisyyden ja mulla on psyykekki alkanut prakaan ja, ja tota, fyysinen puoli ja kaikki. Ja sit kun mä nyt katon tätä ihmistä, niin se on kuitenkin tuommoinen ihan poloneen niin kyllä sitä hyvin nopeasti lähtee hakemaan niitä syitä jostain muualta, koska ei voi uskoa, että tämä lutunen, polonen, tämmöinen repaleinen ihminen olisi narsisti, jonka pyrkimyksenä on murjoa minut. Se on niin valtavan vaikea uskoa, koska sitä ajattelee, että narsisti on vain sellainen lujahermoinen ja kylmäkiskoinen. Mutta kun tämä on tietynlaista, kylmäkiskoisuutta tämäkin toiminta, vaikka se ei näyttäydy sellaisena. Ei, ei niin voi yhdistää kylmäkiskoisuutta sellaiseen ihmiseen, joka on erittäin addiktoitunut, erittäin kiinni just vaikka päihteissä ja lääkkeissä ja pornossa ja vaikka ja missä, ja, ja joka niin kuin koko ajan sanookin, niin kuin, kuinka hän, hän nyt tässä niin kuin tarvii ja hän on tässä ja tässä heikoilla. Se, että mä oon nyt puhunut tästä haavoittuvaisuuden niin kuin haavoittuvan narsistin niin kuin ominaisuudesta ja siitä, että miten hän sitäkin käyttää, niin mä toivoisin, että se on jonkinlainen eväs siihen, että jos sä tunnistat, että sä oot tällaisessa tilanteessa, niin jotta sä pääset työstään tätä, tätä tilannetta niin, että sä uskallat tehdä oman terveytesi ja mielenterveytesi ja fyysisen terveytesi siis, niin kannalta tärkeitä ratkaisuja että sä uskallat tehdä niitä johtopäätöksiä. Otat vaikka kynän ja paperin, niin minäkin olen tehnyt. Se vaan kummasti auttaa, että kun rupee kokoamaan yhtäkkiä huomaa, että ties monesko a 4 on jo menossa, kun tunnistaa näitä asioita. Näitäkin videoita kun katot, niin ota aina se kynä ja paperi. Laita niitä avainsanoja ja mieti, kuinka se asia näkyy sinun elämässä tämän kyseisen ihmisen kanssa. Koska sitten ei ole mitään hyötyä siitä, että sä katsot näitä videoita ja mä täällä niin pidän tätä monologiaa, ellei se jalkaudu siihen sun omaan ymmärrykseen, sun omaan selkärankaan, että sä pystyt. Realisoimaan niin sen, että mitä tämä ja tämä asia oikeasti oikeassa elämässä tarkoittaa ja miten minä olen sen kokenut, minkälaisissa keskusteluissa, minkälaisissa eleissä ja ilmeissä ja, ja, ja mit, mitä kaikkea se on ollut siinä minun elämässäni, mitkä on lähteneet minut murtamaan ja vienyt sitä mun itsetuntoa, itsetuntemusta, oman arvon tuntoa ja jopa tuntua siitä mun omasta ihmisarvosta. Ja me ollaan niin vakavien asioiden äärellä, että kun me tullaan jopa tällaisen, ehkä voi sanoa etenkin haavoittuvan narsistin toimesta, niin tyhjiin impatuksi, et, voi, voi kuvailla sitä omaa sisintään, että mä oon sisäisesti kuollut. Näistä impaamisista ja tästä tunteesta, että on sisäisesti kuollut, niin niistäkin on videot katonneet. Niin mä laitan tuohon nyt yhtä sun toista jälleen tyrkylle tuohon ruudun alle äh, videoita, joissa puhutaan näistä. Ja toden totta, ota se kynä ja paperi, laita niitä ydinsanoja ja kirjoita sen. Ri Ei tässä ole kyse mistään romaanin kirjoittamisesta. En mä osaa kirjoittaa. Jokainen osaa kirjoittaa, joka kirjaimet osaa. Siis lyhköisiä juttuja, että jos on joku tällainen asia, niin miten mä on sen asian kokenut on niissä tilanteissa, kuvioissa tämän kyseisen ihmisen kanssa. Koska sitä kautta, kun me päästään näitä asioita sanottaan, niin me saadaan sellaista tietynlaista lepoa, vaikka eronarsistista ei ole Koskaan helppo. Ja täytyy sanoa, että koska tällainen haavoittuva narsisti jää useimmiten riippumaan ja roikkumaan, ja se yltyy oikein se syyllisyyden lataaminen, että nyt jos sä teet tämän siirron, niin mä tapan itteni. Niin sen takia tämä ero tällaisesta narsistista ei todellakaan ole helppo. Ja, ja kyllä me silloin tarvitaan niin joku sellainen, sellainen tietopaketti sinne omaan takaraivoon, että me voidaan seistä sen meidän valinnan ja siirron takana ja itsemme rinnalla. Että me ei lähetä siitä horjumaan. Ja silloin kun me ollaan siinä vankkumattomia, niin silloin on tärkeää, että me ollaan sille omalle tunnolle sillä lailla tunnollisia, että me toimitaan sen eron kanssa niin inhimillisesti kuin se on mahdollista, me tehdään siinä parhaamme. On paljon ihmissuhteita maailmassa, joissa on kyse siitä, että toinen ottaa sen eron kovemmin, lujemmin, murtuu voimallisemmin kuin toinen. Ja silti sitä suhdetta ei vaan aina voi jatkaa. Eikä missään tapauksessa mikään ihmissuhde voi siihen pohjata, että mä jään tähän sen takia, että toi toinen ei tapa itteensä. Mutta niin kuin mä sanoin, nämä ei ole helppoja ja mulla ei ole siihen avaimia, että kuinka sun pitää se askel askeleelta tehdä, että miten sä niin kuin astut tällaisen haavoittuvan narsistin kanssa tästä yhteisölosta ulos. Niin siihen ei voi sanoa ulkopuolinen tarkkaa niin kuin sellaista kaavaa, koska silloin niin kuin on tärkeää olla kuulolla oman tuntonsa kanssa, sen hankkimansa tiedon kanssa, niiden johtopäätösten havaintojen ja johtopäätösten kanssa, ja aistia ja katsoa, miten, miten se niin kuin pitää toteuttaa. Ja missään tapauksessa ei ole tarkoitus, että tällaista narsistia, niin kuin, joka on tällä lailla avoimesti repaleinen, niin lähettäisi lisää taakottaan. Mutta narsisti on niin rikki, että hän taakottuu, olit sinä siinä suhteessa tai et. Hän taakottuu, koska hän on niin riippuvainen toisista ihmisistä, ja kukaan ei pysty olemaan niin, äh, niin täydellisen hoitava ja, ja pehmeä, ja, ja antaa kaikkea sitä huomiota, mitä tällainen lapsen tasolle jäänyt ihminen kaipaa. Niin se on aivan sama, olit sä siinä suhteessa tai et, niin saat aina se riskitekijä, joka joko rikkoo tämän ihmisen tän elämää tai pitää hänet kasassa. Eli se jääminen siihen ei ratkaise mitään, mutta se tekee sen, että sä asetat itsesi niin kuin alttiiksi sille, että sä tuut romahtaan itse, ellei jo sitä ole hyvin pitkälle. Mutta pidät ittees jotenkin pystyssä sitä toista varten. Eli kyllä haavoittuva narsisti saa toisen ihmisen aivan yhtä rikki kuin semmoinen norsunnahkainen ilminarsistikin. Mutta ne on vaan ne tavat niin kun toisenmoisia. Kaavat on samat, mutta ne ikään kuin työkalut on hieman omintakeisia riippuen. Puhutaanko ilmi tai piilonarsistista. Ja vielä piilonarsistikin, niin mä sanon, että, että siellä on myöskin tällainen kylmäkiskoinen, joka, joka ei, ei kovin herkältä näytä, mutta tekee sen vaan juuri sillä että ei kyllä. Kukaan koskaan usko, no, joka ei niin kuin, näistä asioista tiedä, että toi voisi olla narsisti. Ja sitten on tämä haavoittuvainen, joka niin kuin, etenkään, koska hän on siis hyvin herkkä, ja lämminhenkinen ja lä helposti lähestyttävä kaikille ihmisille. Se, Sellaisesta etenkään on niin kuin, ulkopuolisten vaikea vetää sitä johtopäätöstä, että kirsi, eikö toi nyt ole vähän jäätävää niin kutsuttaa ihmistä niin kuin, narsistiksi, että sehän on niin kuin, tosi niin semmoinen hellämielinen ihminen. Ja silloinhan tietysti uhri jää tosi yksin sen oman tulkintansa kanssa. Mutta me ei voida hakea sitä ratkaisua ja päätöstä kenenkään toisen niin kuin ajatuspankista. Silti meidän ei tarvitse olla sen ratkaisun kanssa yksin. Eli tieto on voimaa. Mä vielä kertaan. Jos nyt ajatellaan tätä kanavaa, että kun sä katot videoita, kato uudelleen ja tee se nyt kynällä ja paperilla. Eli, eli laitat niitä havaintoja, kirjaat sen jälkeen, miltä se näyttää se sun elämä suhteessa tämä kyseinen teema. Teet myöskin listaa siitä, että kuinka sinä itse voit, minkälainen niinku tila sulla on itse hengittää siinä ihmissuhteessa. Ja, ja katsot sitä isossa kuvassa, että kuinka paljon tässä on toteutunut traumakiere, eli just se pikkusen verran ihanaa, pääsääntöisesti tosi tosi ahdistavaa, ja sitten tulee jonkinlainen taas tämmöinen sovinnon makunen tilanne, jonka jälkeen pikkusen on taas sitä ihanaa. Eli kuinka paljon tällaista sitouttavaa kaavaa siinä on havaittavissa? Jolloin se tarkoittaa myös sitä, että sehän on silloin se narsistikin sen saman kaavan sisällä. Sillä ei tule koskaan niin sellaista tilannetta, että sen tarvitsisi astua siitä ylläpitämästään traumakierteestä, jota hän harjoittaa siis uhriaan kohtaan ja vastaan ja sen sitouttamiseen. Hän ei astu sen ulkopuolelle, koska se toimii ja hänellä ei ole minkäänlaisia eväitä lähteä omaa osuuttaan niin siinä tilanteessa tutkimaan niin, että lähti seheytymään, niin, että sillä suhteella olisi minkäänlaista tulevaisuutta vastavuoroisena ja terveempänä dynamiikaltaan. Tämän kaltaisia asioita tällä kertaa. Toivottavasti hyödyt näistä pohdinnoista tavalla tai toisella sun siihen kipuiluun, niihin tärkeisiin ratkaisuihin. Palataan taas. Moi moi!